Oikein hyvää huomenta. Tänään on perjantai ja kello on 6:50. Mä tiedän, että mä varmaan voisin nukkua pidempään, mutta Janne lähti just äsken töihin viikonlopuksi junalla. Ja mä olen liian innoissani. Mä haluan saada kaiken tehtyä. Joten nousin jo nyt. Tämän päivän ohjelmassa on siis Halloween-bileet. Ja koko päivä menee siihen, että mä siivoan ja koristelen kotona ja kuvaan sitä. Tämä video tulee olemaan siis täynnä timelapseja ja täynnä kaikkea askartelua ja somistamista. Joten jos sellainen ei kiinnosta, niin ehdottomasti kannattaa katsoa koko video alusta loppuun asti. Mutta tervetuloa maailman mahtavimpaan perjantaihin. Tästä tulee tosi kiva päivä. Tänään aamupalaksi lohileivät avokaadolla ja lohikäärmeen elokuva. Yeah. Nyt mä oon tässä tunnin puuhailu ja aamu alkaa valkenemaan vihdoin. Mä aion esitellä, että mitä mä oon ostanut niin kuin erikseen koristeita, mutta osa mulla on sellaisia, mitä niin kuin löytyi entuudestaan kotoa, esimerkiksi jouluvaloja, joita mä aion käyttää, niin niitä mä oon nyt laittanut. Ja mä laitan tähän olohuoneen ympärille tolleen jouluvalot menemään. Mä vähän ajattelin itsekseni, että vitsi mä olin tyhmä, kun mä en kokeillut, että toimiiko ne. Tuolla oli semmonen pätkä, mikä ei toimikaan, mutta onneksi mulla oli tommonen ylimääräinen pattereilla toimiva pätkä, minkä mä sitten laitoin tonne. Se vähän erottuu sieltä, mutta ei se haittaa. Pimeässä se ei sillä tavalla haittaa, sit kun noi on päällä ja muuta. Ja nyt mä oon alkanut laittaa vessaa. Ja tää vessa oli semmonen, mihin mä en oo oikeesti ostanut yhtään mitään. Mulla on pyykinpesukone vielä päällä. Mutta tästä vessasta mä teen semmosen merenneiden luolan. Ja mä viritin tonne kattoon nyt tämmösen meidän kotoa tällaisen vanhan huivin. Se on oikeesti, siis tästä tuli yllättävän hyvä, toi on niin nätti toi kangas. Eli siis tää on vielä kesken tää vessa, tonne tulee kaikkea simpukoita ja muuta hässäkkää. Mutta siis tästä katosta tuli niin hienon näköinen, kun mä sain ton huivin tonne. Mä vähän mietin, että teenkö mä sille, että tota valoa ei saa ollenkaan päälle. Koska mulla on vielä sitten tässä peilin yläpuolella tää valo, mutta se näyttää toistaiseksi tosi tosi hienolta. Ja lohikärmen leffakin loppu. Nyt seuraavaksi mä laitan tähän taustalle pyörimään Forrest Gumpin, joka on ehkä yksi siis parhaiden elokuvien klassikko. Pikkuhiljaa tässä alkaa luotelleen. Tuolla on toi mun askartelupöytä. Täynnä kaikkea rojua vielä, mutta taas yksi kuppi kahvia ja ei kun tekemään. Tässä on mun jätesäkkiverho. Tää on kiva, kun tulee eteisestä päin, niin ei tavallaan näe oikein, mitä olohuoneessa on. Ja sitten tulee tänne ja sitten on silleen, että wow! Okei, ei tähän vielä ole mitään. Siis jätesäkeillä, mitkä tahansa Halloween- tai kauhubileet, mitkä on, niin jätesäkit on kaikista halvin mahdollinen keino peittää isoa pintaa mustalla ja varjostaa tai hämärtää tiloja, niin se on semmonen, mitä kannattaa. Eikä toi pahan näköinen tässä. Eli siis laitetaan vähän Forrest Gumpia pienemmällä. Forrest Gump. Siis mä ostin tällaista hämähäkinverkkoa, ja tää on, siis tässä ei ole mitään rakennetta tai silleen, että miten tää levitettäis. Mutta mä nyt sain sitä tonne roikkuun, ja etenkin tossa, niin kun tossa on toi oksa, niin
Tämä näyttää itse asiassa aika hyvältä. Mä päällystin mun lampun silkkipaperilla. Varoituksen sananen, toi mun lamppu siis on semmonen, että se ei kuumene, eli ei ole tulipaloriskiä. Jos joku tekee noita, niin olkaa varmoja tästä. Tilannepäivitys Forrest Gump on ohi ja nyt laitettiin Star Trek pyörimään. Mä sain levitettyä nyt noi hämähäkin seitit ja ne on aika hienon näköiset oikeesti. Ja nyt mä alan sit laittaa ton eteisen kuntoon. Mä suomalaisesta kirjakaupasta ostin... Siis mun pitää näyttää tää paketti, koska mä en ihan oikeesti tajunnut mitä mä ostin. Siis ostin, tää maksoi 1,95€. Tällainen. Ja mä olin silleen, että okei, että ne luurangot levittyy niin kun, ja sit laitan johonkin roikkuun. Mä en tajunnut, että ne levittyy tällä tavalla. Kuin siistin näköiset oikeesti. Ja mä ajattelin, että mä laitan nää nyt eteiseen, koska siellä ei ole vielä mitään. Siis tältä nyt täällä näyttää. Nää mä oon tehnyt villalangasta. Mä pusersin tämmöset verkot eilen illalla meidän näihin oviin. Tossa on vaan silkkipaperia. Purki ympärillä purkissa on jouluvalot. Oksia pikkusen ruukussa. Noista tauluista mä kerron kohta lisää. Mä oon tehnyt siis noin itse kanssa. Mut sitten täällä ylhäällä on noin valot ja hämähäkin seittiä. Ja ton seitin mukana tulee tämmösiä pieniä hämähäkkejä. Niin mä aion laittaa ne kaikki vielä tänne. Tuolla on toi mun. Hän on kyllä järkyttävän näköinen, mutta se on ihan kivan näköinen illalla. Ja sit vähän lepakoita ja kuutamoa ja... tommosta. Mut miettii mitä iso tää meidän olohuone on, niin yksi seittipussi meni tähän. Ja sitä yhtä pussia on vielä jäljellä näin paljon. Mulla on tuolla noita pusseja. Mä en ihan oikeesti tiedä, että mihin mä laitan, mutta... Levittelen tänne! Nyt on hämähäkki Halloween, mutta nyt mä laitan noin luurangot jonnekin. Mä näytän kohta, miltä ne näyttää. Niin, täällä eteisessä tässä mun vessaovi. Tänkin mä tein ihan pahvista vaan maalasin ja kirjoitin böö. Tuolla... Mä en oikein tiedä. Ne on ihan kivan näköiset, mutta juttu on siinä, että... Täällähän on pimeetä silloin. Ja ne ei näy mihinkään. Ja tää eteinen tarvii jonkun valonlähteen. Tää lähtee metsästään jotkut jouluvalot vielä. Nyt mä oon saanut 90% kaiken valmiiksi. Kello on... Tulee just 12, eli mä oon aikataulussa. Ja nyt mä näytän vähän, että miltä täällä näyttää. Eli täällä eteisessä mä löysin tämmöset tähtivalot, niin mä laitoin ne noitten luurankojen kanssa. Muutama lepakko. Ja vessan ovessa on hämähäkkivirkku. Sit kun täältä tullaan sisään, niin täällä on lisää hämähäkkiverkkoja, vähän lepakoita, luita. Tähän mä todennäköisesti laitan vielä kynttilöitä. Sitten on noin valot ja hämähäkin seittiä. Ja tuolla on myös noita pieniä hämähäkkejä. Sitten täällä on näitä. Mä tein tämmösiä tauluja. Siis löysin ihan netistä tämmösiä ilmaiseksi sai tulostaa. Ja rypistelin, kahvilla sotkin ja poltin. Pikkusen niin tuli tommosia vähän vanhemman näköisiä. Mulla on muutama tommonen taulu täällä. Vähän tommosia käppyrälehtiä kans. Pistetty. Saakeliin karkkikeppi. Oho, kattokaas. Mun verkko on jäänyt oven väliin. Noniin. Laitetaan vähän pienemmälle noita, niin näkyy. Eli tälleen mä revin sitä verkkoa. Sitä roikkuu nyt kaikkialla. Sitten mä laitoin tommosta kurpitsaköynnöstä tänne keittiöön. Tulostin jääkaapin oveen erilaisia Halloween-kuvia. Tää on mun lempilainaus ikinä. Jos joku tunnistaa elokuvan, niin true fan. Sitten mä kirjoitin tänne kaappiin, missä on kaikki lasit. Pick your poison. Mut joo, täällä on vielä vähän kesken
kaikki. Mut nyt mä päätin, että mun on pakko nyt syödä jotain. Sitten mä alan viimeistelemään tän ja sitten mä alan kuvaamaan videoita. Eli mä kuvan siis tänään mun Halloween meikkivideot kanssa, minkä takia mä oon tehnyt tätä koko hommaa aamusta asti. Jep. Vähän kiirettä, mutta tosi kiva. Nyt on syönyt ja yritän koko ajan rauhoittaa, että mulla ei ole mikään kiire. Kello on siis 1 tulee ja mä alan nyt kuvaamaan näitä videoita. Ja en tiedä. Mulla tuli jotenkin äsken semmonen hirmu hätä, että mä en ehdi. Mut kyllä mulla on tässä aikaa ihan hyvin. Eikä näitten tekeminen, näitten meikkien tekeminen ole niin kuin, niin siinä emme pitkään. Niin jotenkin nyt sen ja alan kuvaamaan. Jos haluat nähdä, että mitä mä kuvaan, niin laitan linkin tähän johonkin. Mä sain just toisen tämmösen Halloween lookin kuvattua ja I'm living for... Oho! Not for that. Mutta siis, tää huulipuna mä en kestä. Tää on siis nyksin semmonen... Oottakaa. Nyksin tämmönen metallinen huulipuna. Ja tässä on tämmönen niinku sininen vivahde. Mun on ehkä pakko laittaa tänä iltana tätä siihen mun lopulliseen lookkiin. Mut nyt vielä viimeinen lookki. Ja mä olen oikeesta aikataulussa. Mä oon niin onnellinen. Nyt seuraa jännittävin osuus tuossa viimeisessä mun tän illan luukissa. Mä yritän laittaa ekaa kertaa piilolinssejä, joten mä haluan kuvata tän legendaarisen hetken, kun mä tuun feilaamaan tän. Ja kyllä, mulla on jouluvaloja päässä. Oh. Miten tän voi saada? Ei mitenkään. Oh my god. Se meni. Mä näin sen. Oh my god. Mulla ei oo ikinä ollut piilareita, mut katso. Oh my god. Nää ei itse asiassa, nää ei tunnu pahalta, mutta mä näen niinku sen sinisen semmosena sumeena. Nää on oikein kokoiset kyllä mun silmille. Nyt kuvataan vikatutoriaali. Just sain kuvattua nyt kaikki luukit loppuun. Puolen tunnin päästä alkaa tulla porukkaa. Mulla on vielä tosi paljon tehtävää. Viimeiset siistinnät. Pikkusen laitoin hiuksia uusiksi. Kello on vähän yli 4, eli kohta alkaa vieraat saapumaan. Mä en ihan kaikkea ehtinyt toteuttaa, mitä mä halusin. Harry Potteria taustalla jo! Joos, nyt lähtee! Siis pakko jakaa. Arvatkaa, mikä ärsyttää ihan sikana. Mä haluaisin niin paljon jakaa somessa tällä hetkellä kuvia täältä. Täällä on niin siistin näköistä, siis kahtakkee nyt. Niin kuin mun leijuvista kynttilöistä lähtien. Täällä on niin hienon näköistä, mutta mä en halua pilata sitä yllätystä kaikilta muilta, kun ne tulee tänne. Ja mun pitää nyt vaan oottaa.